No tässä on näitä ekoja joulukorttikokeiluja nyt tänne. Ihan tollasia perusjoulukuusen pallopiirtelyitä ja maalailuja vesiväreillä ihan. Niin tota... Ensin vähän kastellaan sitä paperia sillä pelkällä vedellä. Tuo on tommonen säiliö vesiväripensseli, mihin saa tota vettä tonne sisällä. Olisi kivempi, kun olisi pikkasen eri värinen toi vesiväripaperi, mihin nuo tekee, mutta nyt ei ollut kuin tuommoista melko valkoista. Saisi olla pikkasen niinku kellertävämpää paprua. Tuossa on tollasia, tota, noit tosi vanhoja, tommosia hyvin peittäviä, pigmenttisiä vesivärejä. Ei tarvi paljon laittaa niitä, kun saa ihan hyvin väri ja paperi. Sitten tässä on näitä uusia. Näitä kimalle, tämmösiä metallihohto tai kimalle, noita vesivärejä, niitä on aika hauska tota, laitella noihin palloihin. Täytyy antaa hetken vaan sen veden ensin olla tuossa värikupissa, että se pehmenee se kimalle, niin sit sitä saa siihen ihan reippaasti näkyviin. Eri sävyjä kun laittaa joka palloon, että ei tee vaan yhdellä sävyllä tai värillä. Tulee vähän mielenkiintoisemman oloinen. Tuossa saa kyllä olla aika tarkka. Tuossakin mulla vähän levähti tuo punainen väri tuonne keltaisen pallon puolelle. Sitten täytyy tietysti nuo, mistä ripustetaan, niin piirtää tuohon. Kun maalata. Ja narut. Sitten kun ne on kuivunut, niin mä tykkään laittaa tuommoista valkoista väriä. Ne on tuommoisia niinku keelikuulakärkikyniä tavallaan. Tuommoista valkoista väriä saa vähän, niihin tulee eri ulotteisuutta. Ja ehkä vähän semmoista heijastuksen tuntua tuolla valkoisella. Ja sitten mustalla taas tulee vähän varjon tuntua ja niitä tummia sävyjä. Taisi olla vielä pohkaisempi toi, on vähän liian paksu. En uskalla painaa sitä. No sitten on jotain teippikoristeita. No jostain Tokmannilta ostettu noita vossiteippejä. Saa vähän koristusta niillä lisää tuohon. Sitten mulla on tommosia kulmaleikkureita, niin saa vähän muotoiltua, että kortin kulmaa tuolta
kivemmaksi. Tuonhan voisi nyt liimata tuohon korttipohjaan, mutta mulla on kaksipuoleisia teippiä jäänyt tosin pikkasen. On päässyt toi liima niissä vanheneen, mutta olisiko ne nyt pitää sen verran tuossa. Tähän voisi jotain hileitäkin laittaa, jotain kimalle hileitä, mutta ei nyt sattunut olemaan. Josko noin, kimalle vesivärit riittäisi. Tässä on nyt vähän eri värejä, vähän eri kokeiluja, versio tarroilla ja ilmaa ja vähän eri pohjapahvilla. Sitten mun kamera teki tänään, kun mä kokeilin noita leimasimia huvikseni. Niistä tulee ihan kivoja, kun niitä voisi vähän väritellä vielä ja muuta. Ne on hauskoja. Mutta ei mitään muuta, kun palataan korttitehtaalle.